Mä olen yrittäjänä tehnyt rohkeita ratkaisuja arvosyistä ja nautin siitä, että saan tehdä jotakin yhteiskunnallisesti merkityksellistä. Mä olen Karita Peltonen, pitkän linjan yrittäjä, Skutsimutsiksikin kutsutaan, Metsämoodin perustaja ja toimitusjohtaja sekä vuoden 2025 Suomen uhkarohkein yrittäjä. Mun kohdalla sekä business että palautuminen johtaa metsän poluille. Ikimetsästä mä ammennan itselleni voimaa ja haluan tuoda sen saman tunteen myös meidän tiloihin ja tuotteisiin. Metsämood Oy ja sen brändi Metsäskogen tekee vastuullisia metsätuotteita ja me luodaan luontotiloja erilaisiin toimintaympäristöihin, lentokentille, hotelleihin ja businessparkkeihin. Mä olen ollut 25 vuotta yrittäjänä ja perustanut 4 eri yritystä ja mä oon kokenut monenlaisia ihania menestystarinoita, mutta myös työuupumuksen sekä korona-ajan konkurssin. Yrittäjyys on tosi vahvasti mun DNAssa ja mä oon tosi kiitollinen, että mä saan tehdä yrittäjänä työtä mun arvopohjan mukaisesti ja edistää ihmisten hyvinvointia. Mä oon myös ylpeä mun tiimistä, kenen kanssa me yhdessä tätä tehdään ja täytyy sanoa, että yhä edelleen 60-vuotiaana yrittäjänä jaksan innostua joka ikisestä projektista, mitä me saadaan tehdä. Mun vinkki tulevaisuuden yrittäjille on se, että usko sun unelmiin, mutta valmistaudu hyvin yrittäjyyteen. Eli tee huolella sun liiketoimintasuunnitelma, skannaa se sun kohderyhmällä, luo se visio, jota kohden sä haluat mennä ja sit vaan menet.